sinä saavut joka ilta kantakapakkaasi, lehti kainalossasi, kaikki tervehtivät sinua. Sinä remuat samassa rikki ryypänneiden ringissä. Joukkosi on harvennut, ilman kehää olet eloton. Sinä yrität kiitää jallukolalla nousuun. Sinun riemuasi on raastavaa katsella. Olet luovinut teksteissäsi oikealle ja vasemmalle. Kölisi on murtunut. Olet vain ihminen. 7 hyvää vuotta on putkesi kestänyt. Olet menneen mies. Kaivosi on kuivunut. Hoiput työhuoneellesi. Kukaan ei lähde enää mukaasi. Elämä on sanoja tärkeämpi.